Kerron tarinan prinsessojen vuosikokoontumisesta. Voi ei. Hui, kohtahan on prinsessojen vuosikokoontuminen. Minun pitää valmistautua. Voi ei. Taasko pitää mennä sinne? Onpa se varhain. Ihmeellistä, että prinsessojen vuosikokous on joka vuosi. Kyllä ärsyttää. Alkaa jo pikkusen ärsyttää tämä prinsessojen vuosikokous. Se on joka vuosi. Ihan joka ikinen vuosi. Ne! Voi ei, prinsessojen vuosikokous. Minun pitää vaihtaa vaatteet. Pian prinsessojen vuosikokouksessa. Missähän muut ovat? Ai hei! Moi! Tulin jo. Sinä olit Joo, missä se yksi viipyy? Sain juuri viestin, että hän ei pääse. Voi ei! Jaas, joka vuosi joku ei pääse. No viimeksi kyllä oli yhden mun Leopardin synttärit, ei voinut tulla. No, niin, vuosikokous. Mietitään sitä meidän yhteistä tapahtumaa. Joo. Mitä me nyt tehdään? Mutta kun hänen pitäisi myös tehdä siitä. Niin. Voisikohan se jotakin veden alla? Mitä haasteet aikoo meidät merenneitoiksi? Selvä! Kiinan... Yksi jumalatar pystyy pistämään meidät sinne. Mä oon lukenut teidän historiaa. Siinä on semmonen kalalta näyttävä jumalatar. Kalalta? Joo, sillä on ihmisen pää ja kalan ruumis. No, voisihan se ihan niinku sopiva olla. Joo, me voidaan sen pitää juhlat, mutta meidän pitää olla nopeita. Ollaan vaan siellä jotain minuutti, koska siinä menee päivä. Jos me ollaan siellä 3 päivää, niin tiedätkö mitä tapahtuu? No. Menee 300 vuotta. No, entäs minun mielipiteesi? No... Minä se. Sun pitäis vaihtaa vaatteita. Mä en kovin tykkää tästä väristä. Mun lempivärit on violetti. Yksi niistä. Mä tykkään näistä sinisestä. Vihreäkin on mun lemppari. Mä tykkään violetista. Hei, Ei puhuta vaatteista. Okei. Mä unohtin mun kruunun. Se pitää olla päässä. Voi, toivottavasti ei tarvitsisi pitää kruunua. Muuten, mikä prinsessa sä olit? Mä vaan sukatin toive. Muotiprinsessa. Mä oon sit niinku semmonen seikkailija. Mä oon Kiinan Yksi jumala. Kiinan vanhan ajan testamentin Missä? seuraaja. Olen käynyt monessa temppelissä, mutta en pidä niistä. Ei. Osaan myös pitää kuria. Katsoisis itseäsi. Sinun hiuksesi otat sekaisin. Ei viidakossa on peilejä. Sittenhän sinä et ole mikään rikas prinsessa. En pidä kruunusta. Mä rakastan seikkailua. Mähän onkin seikkailun prinsessa. Mäkin kiinnostan. Mä asun sademetsässä, seikkailen, juttelen apinoille. Yksi apina on kiva. Se rehvastelee mukaan, että se on kaunis. No, Onko se raastarin hin? No ei, se on hiukan paksu ja sillä on keltaiset hiukset. Keltaiset hiukset? No se on semmonen alkuasukas, mä sanon niitä apinoiksi. No. Hei, pitää lähteä. Vielä yksi asia. No. Se, että mistä on hampaita? No tiikeri. No mä oon kyllä jutellut hyökoaroille, jotka tulevat. Mutta ne eivät ole... Okei, mut mun pitää mennä. Aurinko laskee. Okei, hei hei. Hei hei. No, niin. Hei hei. Pausi. Tämä oli vuosikokouksesta vain pieni pätkä. Muistakaa katsoa seuraavakin.